tää se mesta, missä kaikki coolit tyypit on. Kurmu, tervetuloa striimiin. Kyllä, tää on se, missä kaikki coolit tyypit on. Kyllä, tää on se hyvin viileä mesta. Mitäs Kurmulle kuuluu? Mitäs Kurmu on puuhastellut? Täällä on kaikki coolit tyypit. Kyllä, kyllä. Ai niin, voidaan vaihtaa maisema. Noin. Jatketaan lisää Potteria. Seuraavan puolentoista tunnin ajan vielä. Täällä me ollaan Potterin maailmassa täällä jossain tyrmissä ihmettelemässä, että mihin sitä nyt seuraavaksi. Mihin sitä nyt menis? Tai uskaltais? Musta tuntuu, että mä oon nyt eksynyt pahemman kerran. Mä olin vaan niin epätoivoinen tuon tallennuspisteen löytämisessä. En nyt sit tiedä, että mihin oikein vaelsin. Täällä on ainakin jotain... Tuli ku... Ei ku... Mitä? Kilpikonnia? Joiden selästä tulee tullata. Okei. Okay. Nää on niitä torkoaleja. Oi oi! Täällä on liukasta! Täällä on liukasta! Täällä on liukkaat lattiat. Huhhuh. Potteri luistelee. Oi oi oi! Tää on typerää toimintaa. Menikö mä nyt oikein se suuntaan vai menikö mä takaisin? Menin johonkin suuntaan menin, se on hyvä asia. Ui. Miettinyt, olisiko voitti ottaa NF vaan sen live actionin takia, kun se... Siu pitää katsoa ne infota minulla. Niin, että menee silleen, että muut kertoo, että onko tää vörtti katto ja sitten Kurmu menee kattomaan. Oi voi voi, nyt mennään taas. Torkoalit satuttaa muuten. Mä en ymmärrä näitä fysiikoita. Kato siinä maha, missä painitaan. Vihreä silmäinen on viipane. Last Ended Screwed on noin tuulta syöksevät otukset. Ahaa! Eli torkoaleja. Tai toisaalta olisi torkoalille kyllä hyvä lempinimi toi Blast Ended Screwed. Tai pelkkä Screft. Uisaa, oh. En mä tiedä, onko kovin fiksua siirtää tuota palikkaa tuolta, mutta siirsin kuitenkin. Wow. The Blast and Skewed was a magical hybrid beast bred by Rubius Hagrid in the autumn of 1994 by crossbreeding manticores and fire crabs. Tuli ravuista ja mantikoraista syntynyt risteytysotus. Risteytysotus. Niiden risteytyksestä syntynyt otus. Finish sometimes very hard. To comprehend. Oli auki. No ei teitä tarvinnut kauaa etsiä. But Hagrid used magic or somehow got the two different species to mate remains unknown. Yeah, that shall be remaining as mystery. It is one of nature's mysteries! Tuliks tästä nyt 50 rossoa? Ei tullu. Tää peli valehtelee. Selkeesti ollaan edetty. Huomenta, poika! Huomenta, Krahnok. Tervetuloa streamiin! Tässä Krahnokin lauantaihin on kuulunut muuta kuin herätys.
Jes, mikäpä infoa kun saan aikaiseksi. No niin. Huomenta, poika. Tuota. Ovea kun auki sais. Sitten kun ulos kun täältä pääsis. Tai pois kun täältä pääsis. Tuli tuota... Otettua pari ekstra lenkkiä. Sitten meikä poika parkouraa uudemman kerran. Mikä tää alareitti täällä on? Täältäkö mä pääsen sinne... kohtaamispaikalle? Toi oli se taikajuomapata. Mut onks tää nyt oikeesti nyt 50? Vieläkin 48! Mitä? Tää saa mitään! Mut tyrmän alkupäähän pitää sit palata antamaan noi gargit. Yes. Sitten. Hienoa, Harry! Sait kaikki kiroukset kumottua! Kuka ikinä ne laittoikaan? Hän ei tosiaan halua oppilaiden kuljeskelevan linnassa! Wow. Voi hyvänen aika! Onpas kello jo paljon. Olet ollut täällä niin kauan, että muodonmuutostunti alkaa kohta. Wow. Meni Sakella semi myöhään eilen, mutta ei ollut Sonjalla nälänhätää, kun nukkunut mun poissaoloajan. Se huomaa siitä, että se ruokakulhossa on ruokaa. Okei, rohkelikon tornista pääsee muodonmuutosluokkaan. Selvä homma. Käytämme ovea. Jos päätäis vaikka oikkarilla. Takas tupaan nukkumaan. Ennen kuin tupatarkastus tulee. Vau. Wow. Tästä nämä auki. Nää on vaan kaikki tämmöstä ekstra. Alright. Mut ei mitään ekstra kelpaa. Siellä on ihan hyviä tuotteita ekstralla. Itse pyöräyttelin sen Terabug Mewn tota Mewtwo Raidia varten. Me oltiin yhdellä porukalla, me meinattiin onnistua, mutta sitten loppuiltaa kohden tai loppuyötä kohden alkoi tulla aaseja, niin kaikki meni pilalle. Kaikki meni pilalle, enkä jaksanut enää yrittää. Tässä on hirveet boksutehtailut ja brainstormailut käynnissä. Tiimi ei ole valmis. Minun täytyy tunnustaa, että se ei ole vielä valmis. Linnaan pääsee tuolta, mutta muodonmuutosluokka oliko täällä? Joku muotokuvahuone. No mennään sinne katsomaan. Sieltä ne Fretie Yrjö on otottamassa. Täällä on teidän karkkit. Olkaa hyvä. Hei Harry! Saitko ne vihreät jokamaun rakeet? Hyvä homma! Muotokuvan tunnussana on... Vinkuvonku. Vinkuvonku. Issan hiekka ja vinkuvonku. Vinkuvonku. Loistavaa, nuori mies. Sait selville tunnussanan. Jee. Yeah. Täällä olet varmasti turvassa. Ehkä. Jos takaat sen, että olen turvassa. Löytyyköhän tältä Potter TCGtä lisää? Pari korttia oltiin saatu. Oi juma. Mahti hansikas. Nyt ne powerstoneit tänne. Huispauspuku. Lisää suojaa ryhmiä vastaan. Käytännön huispausottelussa. Jää, mä olisin halunnut Tanoksen hanskan. Se näytti siltä. Se oli Tanoksen hanska. Saataiskohan jollain Discord-porukalla vedetty se raidi sullekin? Se vinkö, niin se on hyvin spesifiki, että siinä olisi hyvä olla kuulla yhteydessä. Niin. Tuo on ihan hyvä idea. Meikäläinen joutuu varmaan... tänä iltana sellaisen varmaan pystyttämään, koska no, lauantai on ainoa huutismahdollisuus. Sunnuntain ei niinkään, koska mun pitää olla aikaisin aamulla liikenteessä koulussa, niin mä en voi huutistella sunnuntaisin enää, kunnes toisin todistetaan.
Saa nähdä, mitä tämä illan menot venähtää. Meneekö tosiaan vanhaa kaveriporukkaa, tai OG-kaveriporukkaa tapaamaan tänään, niin saa nähdä, kuinka pitkään meillä venyy. Meillä on muutenkin tänä iltana boksua, niin siinä tohinnassa varmasti yritän tai turvaudun apuun. Pitää heittää Electric Terrain ja Shieldin rikkoutumista. Mä itse asiassa rakensin sen sun laittama setin. Täysin samanlaisen setin rakensin. Ja se toimi kyllä hyvin, mutta ikävä kyllä meidän paukut ei riittänyt sen tappamiseen. Me oltiin tosi lähellä. Me pelattiin kaikki oikein, mutta mun mielestä tehtiin kaikki hyvin, mutta se ei lopulta riittänyt voittoon asti. Mikä oli vähän sad. Tää kyllä luokka on lukittu. Nyt pitää lähteä helkkariin täältä. Johon luokka lukittu, niin eiköhän sitten palailla takaisin ihmisten ilmoilla. Täällä on aika ankeita täällä tyrmässä. Vaan selviäisi, että että oliko siellä rohkelikon tuvassa se yksi kuva hommeli vai oliko se linnan pihamailla? Se mikä me saatiin niistä sinisistä karkeista. Musta tuntuu, että se olisi ollut siellä pihalla. Ehkä mahdollisesti. Täältä linnaan. Sitten kameramies alkaa käyttäytymään taas minun edukseni. Mäkin kiduin 4H-yrittäjä randomin kanssa, mutta heti kun olin done, tubessa joku alkoi streamasteraidia katsojen kanssa ja siellä sit liityin ja voitettiin, koska meillä oli oikea tiimity. Jep. Paras kommunikaatio. On streamissä tai Discordissa. Jumalan kautta Hermione Grangeri! Katsotaan. Linnan yläosa. Oho! OPS näköjään repi itteensä riekaleeksi tässä välissä. Tai no, näyttää repivän edelleen. Mikäköhän sillä nyt mahtaa olla tänään vaihteeksi taas? Alkaako kone leikkaa kiinni? Ei oo todellista. Älä nyt tämmöselle pelille. Ala nyt pettämään. Hermione meni jonnekin tänne suuntaan. Menikö sinne linnan yläosaan nyt? Mene nyt katsoa sinne, kun se oli kuitenkin kielletty osu alue, niin... Ehkä me päästään sinne. Jee, hyvä jingle. Täältä varmaan saadaan noi, mitä? Punaiset pavut? Ehkä. Jep, punaiset pavut saa täältä. Tulitko katselemaan yläkerrosten nähtävyyksiä? Kunhan muistat varoa voroa ja norriskaa. Oho. No, me voidaan kuitenkin vaihtaa tunnussana vaikkapa punaisiin jokamaun rakeisiin. Se on chilijauhetta. Tosi tyjyä tavaraa. Chilijauhetta? Siis mä tykkäsin mustikkapiirakasta. Se oli hyvä jelly beans -vaihtoehto, mutta toi alkaa olla jo aika kadis. Muodonmuutosluokka. Let's go.
Eikö sitä rohkelikon tuvasta me saatiin se se Nimbus. Joo. Me saatiin Nimbus sieltä, niin se on siellä linnan pihamailla sit se yksi puuttuva. Ja mähän sanoin, että ne Hydreigon ja Blissireidit oli täysin ture, kun Mutula on coveraget niihin, jep. Siis se Mewtwo on oikeesti ihan hirveä. Mä yritin soolotakin sitä, mut se oli suuri virhe. Siihen tarvitaan oikeesti 4 Mewta tekemään ne Strugglebugit. Okei, mun pitää nyt olla äärimmäisen ripeä liikkeissä, niin... Noni, huhuh, ovi auki. Oh no. Karmiva! Se oli karmiva! Oi! En myöhästy ikinä. Tervetuloa, Harri. Muodonmuutostunti on juuri alkamassa. Huhuh. Syvään henkeen. Muodonmuutos on monimutkaisin ja vaarallisin taikuuden laji, mitä tulette Tylypahkassa oppimaan. Wow. Jos joku sählää minun tunnillani, takaisin ei ole tulemista. Teitä on nyt varoitettu. Thank you. Seuratkaa Sauvani liikkeitä ja painakaa niitä merkkipainikkeita, joihin se osoittaa. Jos onnistutte toistamaan jokaisen sarjan 3 kertaa, opitte muodonmuutosloitsun Aviforce. Aviforce. Valmiina? En. Loistavaa! Täydellistä! Tykkään. Hyvä. Yritän nyt pysyä perässä. Turjautumistyystilös. Se oli hyvä! Loistavaa! Täydellistä! Tyystilys. Ai että. Oikein hyvä. Mä tykkään, että tässä luokassa on vain 6 oppilasta, jotka opiskelee tässä koulussa niin kuin oikeasti. Eli kestää vaan Se oli hyvä! Se ei ollut hyvä, se oli hyvä ainoastaan virheenä. Lisää harjoitusta! Joo. Ei minustakaan leivota opettajaa yhdessä viikossa. Se oli hyvä. Loistavaa. Täydellistä. Täydellistä. Salaisuuksien kammiossa se on vielä parempi. Oikein hyvä. Kiilderoi vetää. Käytännössä. Harry Potter, seuraa minua, ole hyvä. Mä haluan muuttua kissaksi. Taululla on annettu ohjeet. Musta tulee Blitzneko Arsko. Käytä ensin sauvaasi ja tee patsaaseen. Ota keksi, Potter. Nyt paina painetta oikeaan aikaan ja pakota patsas uuteen muotoon. Katsotaan. Pystytkö muuttamaan tämän raskaan patsaan joksikin, jonka avulla pääset huoneen katossa olevasta oviaukosta? Ilmapallo. That's only I can think of. Aviforce. Wow. Kultalintu. Hyvä suoritus, Harri. 5 pistettä rohkelikolle. Käytä nyt lentävää pöytää ja yritä poistua luokasta. Poistu luokastani! Lentävä pöytä. Mä haluun nähdä tän otakkeksi, Potter. Sillä välin tupapisteitä mittaavat tiimaiset... Have a biscuit, Potter. ...hiljalleen. Korpin kynsi.
Ei kun nyt tulee pisteet lisää, joo. Mä katsoin vähän väärin tätä pisteytystilannetta. Mä katsoin, että se jauhe sen päärittää. Jaha, puskupuu häviöllä, korpikynsi tullut ohi. Luihuinen! Oi vitsi, luihuinen ottaa hirveä kirit. Oi että, tiimalasi on täynnä. Sit me... Rohkelikko! Tultaispa ohi. Luihuinen jatkaa tupapisteet. Ai. Taistelu tupapokaalista kiihtyy. Ai, toivottavasti tämä on vaan lurea, että luihuinen tullut ohi. Vähän meni vaan kridattua resursseja, kun yritin puhutaan hoopan sitä miutulta varten. Vain nähdäkseni, miten tuuhit kejoa espiin. Yeah. Sattuu julmetusti. Mä oon vähän harmitti, kun mä joudun luopumaan mun kiviteramiusta. On Lorea, huhu. Se on vaan luonnollista, että vähän ollaan nyt kustun muroihin, että ei ole meidän pysti lähdössä karkuun väärälle tuvalle. Koska juonellisesti me voitettiin tupapokaali, niin voitetaan tässäkin. Mut joo, mun vähän harmittaa, että mun piti mun miun tera vaihtaa kivestä ötökkään, että mä voin voittaa sen otuksen. Mä haluan mun kiviteran takaisin. Kiviteramiu on kyllä jotain. Jotain jännää. No, tehdään sitten hissi. Avi Force. Tän kautta tässä ei tarvi tota... Tässä ei tarvi muita nappeja painaa. Voi vaan painaa yhtä ja keskittyä timingiin. Syty jo on se, missä tarvii niitä useampia. Käytetään ovea. Hedwig! Ilmeisesti Hogwartsille kasvissa on meta olla luihuin. Haa! Onko? Mielellään. Mitä jos pidettäisiin pieni kisa ullakolla? Jos olet minua vikkelämpi, saat pakettisi takaisin. Senkin riesa. Ei kun reisu. Se nähdään sitten, vai mitä? Ei kun kisaamaan. Ei saakeli. Postipakettia ei tuolla lailla vaan varasteta. Minä maksoin kovaa hintaa tuosta paketista. En edes tiedä paljon maksoin, mutta maksoin. Kyytiin, herra Potter. Aloitetaan tästä! Sinun täytyy juosta kattopalkeilla! Ai noin posti hukkaa näitä paketteja. Joo, näin just näin. Joku riesu tulee viemään ne. Voitat kisan! I win the race. Papuja. Suurin heikkouteni. Kerättävät esineet kilpailun aikana. Ei voi päättyä kuin hyvin. Peli! Postilla on siis poltterikas jekkuilemassa, kyllä. Postipolterikaistit. Kyllä on pelottavaa tämmönen kisaaminen. Täällä on vielä puutus, että täällä tulee joku huitomaa. Miksi Harry teit tuommoisen tarpeettoman hypyyn? Oi saakeli! Isä tulee kliimaaks. Harry!
No käy se näinkin. Rupee mutkittelen vielä. Ei tällaista. Älä laita tällaista. No nyt tulee slow down. Harry Potter! Siis, miks et sä jätkä vaan mee? Sä vaan jäät taunttaa mua tänne. Et kun mun pitää harrastaa parkouria. Oi. Nyt sumeeni. Niika vauhtia hypys. Jep. Niinku Harry hypätä pitää, mutta ei niinku noin kovaa ei tarvitse hyppää. Go. Ui, nyt oli... Hei! Suklaasammakoita kai ei unohdeta. Too much glide, jep. Ei siinä ollut vauhtia mukaamas. Vauhtipää Potter. Ei pottapää, kun vauhti. Vauhtipää Potter. Voitin. Paketti tänne. Potter huijasi! Epistä! Riesu ei ollut vielä valmis! Too bad. Riesu ei tahdokaan Potterin tyhmää pakettia! Ole hyvä vaan! Hei, jos sä luki särkyvää, sä maksat. Virkili. Sinun isäsi jätti tämän isänsä kanssa. Kiitän haltuuni ennen kuolemaansa. Nyt on aika palauttaa se sinulle. Käytä sitä hyvin. Saat näkymättömyysviittasi toimimaan keräämällä näkymättömyysmerkkejä. Muista kuitenkin, että ne toimivat vain lyhyen aikaa. Arto Nieminen ei nyt oikein osannut tuota... Taikaviitta, wow. Eli Riesu oli siis joulupukki, joka antoi Härille lahjaksi tämän silloin tylypahkan jouluaattona. Kohtalokkaana jouluaattona Harri sai taikaviittansa Riesulta joululahjaksi, koska lähettäjää hän ei kerrottu. Mutta sitä käytettiin isänsä kanssa. Ei ole totta. Sammakon sain. Tämä peli voisi nyt edetä edemmäksi tuosta 48%. Ai niin, Voldemage tulee. Tyttöjen vessa ei ole mitään asiaa, kun poikien vessoja on keksitty. Kielletty käytävä, rohkelikko torni. No, pitääkö mun sitten mennä tuonne poistua täältä? Tuli vaan mieleen. Tietty käytävä kutsuu. Mitä ilmeisemmin. Wow. Onko tää nyt se Voron kissa? Norrisko. Mrs. Norris? 53. No niin, nyt alkaa tapahtua. Joo, se oli kyllä Norrisko. Oppilailla ei taida ole lupaa tulla tänne, vai mitä luulet? Kielletyssä käytävässä on asioita, joita ei ole tarkoitettu sinunlaistesi poikien silmille. Wow. Hei, ei onnistu. Dumbledore on sanonut, että oppilaat eivät saa mennä tähän käytävään. Äläkä yritä turhaan käyttää salaovia. Minä ja Norriska tunnemme ne kaikki.
Häivyn nyt ennen kuin järjestän sinulle potkut aikani haaskaamisesta. Wow. K-18, kyllä. Jotain materiaalia se voro nyt piilottelee siellä. Tää peli kyllä nappasi tosi hyvin ton hänen tuon naamavärkkinsä. Se on loistavasti kaavattu tähän peliin. Niinku menee täydestä. Potter-sukun näkymättömyysviitta saapui Peverellin suvulta, kun Lolante Peverell meni naimisiin Hartwin Potterin kanssa. Sitä lähtee viitta meni Potter-perheen vanhemmille pojalle. Okei. Vähän sama tuttu, kun Belmont-suvun miehet saavat vampyyrin tappajan. Vampyyrikillerin. Iolante. Mä menin nyt sinne K-18-alueelle. Mä olen ylittänyt tämän maagisen rajan kauan sitten. Joo, olisikaa vanha. Vanha Pieru. Ollut jo 2 viikkoa vanha Pieru. Wow. Voisikos mä hypätä? Jee, yeah. Mä ajattelin kyllä ton takaan kautta, ei ku mikä takaan kun. Tuo ei ole takkaa nähnykään. Tommoseen... Mikä tuo? Tossa on toi kynttilä kuitenkin palaamassa. Kai mä nyt siihen olisi voinut hypätä. On mun saapas hörpännyt johonkin myrkkysubstanssiin, niin ei se nyt haittaa hörppävän tulta. Kengät tulessa. Wow. Nämä on näitä näkymättömyysjuttuja. Wow. Nyt mennään! Hyppää, Harri. Oh-oh. Who is it? Shower yourself. Olette ihan liekkis. Jaahas, mietoidaan tältä päivältä poistua. Otti tuo tiskaaminen voiminen, että pakko vaan luovuttaa kaikesta ja mennä huilamaan. Juu, ehdottomasti, mutta kiitos tiimistä ensi kertaa. Kiitos Suppe, kun tulit kuuntelemaan ja katselemaan striimua. Ja hyvät viikonloput myöskin Suppelle. En kyllä tiedä, milloin tuota seuraavan kerran striimaa voi olla, että menee vasta 2 viikon päähän. Että ensi viikolla mä oon Dragonissa, niin en usko, että ensi viikolla ehdin, mutta jos mä ehdin, mä kerron siitä teille kaikille. I will tell if I make it in the end. Tulta. Se kohtaan on kanssa hyppiä voroon siellä alhaalla. Kas, kas! Voi helvatta! Jäin kiinni! Voi saakeli! Ui. Tonkeutuja! Tonkeutuja kielletyssä käytävässä! Älä nyt heitä minua! Mä en mennyt yhtään hyvin. Nyt Potter, niin jäädä taas. Oikein kunnolla. Joo, Voro ei tota kyllä nähnyt. Tonkeilija! Vau, wow, se oli Ninja, meni edeltä. No. Mä käytän tätä ovea. Niin, herra Voro. Mitä nyt? Professori Kalkaros, me pyysitte kertomaan, jos kuulisin jonkun kuljeskelevan kielletyssä käytävässä. Norriska ja minä luulen, että joku oppilaista yrittää hiippailla meidän ohitsemme. Damn. Vai niin? Kiinnostava kuulla.
Ja taidanpa tietää, kuka voisi olla vastuussa. Aina Potteria syytetään. Mutta meillä on keinot tungettelijoiden varalle. Saat luvan käyttää niin kovia otteita kuin on tarpeen. Oi ei. Kielletyssä käytävässä on jotain erikoista, mitä olen pitänyt silmällä jo jonkin aikaa. Emme voi antaa kenenkään sekaantua suunnitelmiini. Emmehän, herra Voro. Emme tietenkään, professori. Norriska ja minä ollaan erityisen tarkkoina. Ryhdy töihin, Voro. Jos joku uhmaa minua, hän saa vielä katua syntymäänsä. Tässä Severuksesta tehdään kyllä nyt antagonistia ja kovaa. Wow, näkymättömyys katosi. Toivottavasti se ei nyt kostaudu. Wow. Täällä on pulpetti. Ja hämiskääkkilöitä. Ui. Täällä on kiisu. Mutta onko se paha kiisu? Onko se herra... Onko se Mrs. Norris? Wow. Potter yrittää nyt turhan kovaa. Taitaa olla Norriska. Heittääks kol... Olin ajattelemassa, että heittääks Norriska mut pihalla. Ajatakaa kissa heittää Arskan pihalle, juu. Oi ei, tää pitää aloittaa ihan alusta. Okei, okay. Mun stealth missionit ei mene kovin hyvin nyt sillä tapauksessa. Jaa, jalka. Kantapää, hutia. No, tää meni aika sutiakkaasti muutenkin. No, oli sanomassa. Tykkään tästä näkymättömyysframeista, mikä Potterilla on. Harri hyppää kuusisaamaan, tervetuloa streamiin! Mutta se lohikäärme, mikä Hagridilla oli, niin sen nimi muuttuu Norbertaksi, koska Charlie selittää kirjassa, että se on naaras ja naaraspuoliset lohikäärmet on tyypillisesti uroksia äkäisempiä tapauksia, eli Norbertista Norberta. Yeah, mutta dragon is a dragon, no matter the name. Mitäs mä nyt kohtaan kissan? How do I face the cat? Et sä nyt sieltä asti voi mua nähdä! Kas. Anna sille kissan milttua. Oispa kissan milttua. Mut se varmaan oli siellä toisella puolella. Kun mä näet, että siellä on joku vilkkuva objekti siellä... Siellä... jossain kohtia. Oi voi. Pääharre! Olisit mennyt sinne omalle puolelle, mokooma. Tai Voro, sun piti mennä eteenpäin eikä kärkkyä minua. Niin, nyt sieltä. Miten noin muilla kerroin mä sit onnistui? Hyppäämään niinku suoraan. Totorikissoista kissaamintolla hoidettiin tappavaa yskää. Haa!
Kumpa semmonen toimis yskään? Siis niinku yskä on kaikkein ärsyttävin vaiva, mitä ihmisellä voi olla. Siis yhdessä vaiheessa lapsena mulla olikin semmonen krooninen yskä, joka kesti about 4-5 viikkoa. En tiedä, siis mä en tiedä miten se loppui, niin kun, se oli ihan uskomatonta ja siis se yskiminen, se oli ihan siis... Yskiminen on jotain, mitä mä erityisesti inhoan. Kurkkukivun lisäksi yskiminen on kaikkein suurin pahe. Niin kun, sen pahempaa ei ole. Joo, en voi sniputtaa kissaa alas lankulta. Ei onnistu. Eikö mä nyt jumiin? Tuleeko se varo sinne nurkan taakse? Älä pelästytä. Huhhuh. Oi oi. Tästä tuli ahistava stealth mission. Menee nyt pois sieltä. Ei, hei, ei oo hauskaa. Älä tule! Mene. Nyt pois. Go. No, mulla on avain. Se on eeppistä. Koska tuolta kirhyltä ei hypätä tonne lankulle, se on varma. Mikä se oli? Joku narisee. Ei nariskaan niin paksu katti. Go. Karkuu! Holy shit. Olin kustarojaalisesti koko homma. Ottaa huomioon, siinä on norriska. Avain on minulla ja pysyy. Moro niin tyhmät, mitä? Ovet vaan aukeaa itsestään silleen, hä? Ei kai kukaan mennyt tuosta. Hui. Ovet auki. Ei, se oli taas siellä! Siis mä vaan kasuaalisesti kävelen Oriskan luokse, ei herra jumala.
Ja mikä ihmeen fiksaatio oli mennä suoraan Norriskan luokse? Vaara pääsy kielletty. Okei, tuolla on nyt se Kerberos. Kolmipää. Fluffy. Who told you about Fluffy? That thing has a name. Oh, peilihuone. Täällä on minun isäni ja minun äiteen. Ei ollutkaan. Ise-eviot peilissä näkyivät harvimman. Oh dear! Olisi pitänyt kertoa. Welcome everybody, welcome. Shaku, thank you so much for the raid. Let me give you a shout out real quick. Dumbledore. Kertoi Harrylle, että peili näyttää jokaisen siihen katsovan syvimmän ja kipeimmän toiveen. Mutta ei anna sen paremmin tietoa kuin totuuttakaan. Ise-eviot peili siirretään Ise-eviot peili. Uuteen paikkaan, Dumbledore jatkoi ja lisäsi vielä, että jos Harry kohtaisi sen uudestaan, hän olisi nyt valmis siihen. Mutta valmis mihin, Harry mieltä? Harry, sieltä on valmis. No niin, anteeksi, mä keskityin niin paljon tähän tarinaan, niin Shaku, vielä kerran kiitoksia oikein paljon raidista. Mitäs siellä tapahtui? Hei nyt pojat, menee liian nopee! Hermione täytyy pelastaa! Mennään sinne heti! Anna mun painaa pausea! Noin, kiitos. Tää peli menee liian äkkiä. Kun siis tää tulee tarina päälle, ja sitten tulee vielä noin cutsceneit, niin animoitiin emoita. Joo, mä kattelin! Mä menin sivusilmään, mä menin breikille katsomaan, että miten Shaku puuhaa, ja siellä käsiä terveydysemoteja näköjään. Rikkailtiin menemään. Hermione täytyy pelastaa! Mutta tosiaan, varataanpa kieltä, niin kaikki ymmärtää. Also, hello everybody, my name is Blizzarska. I am a PNG VTuber, a FiendTuber like Shaku, and I am playing all sorts of games here on my own channel. And today we're playing Harry Potter and Philosopher's Stone or Sorcerer's Stone, whichever title you prefer. I personally prefer Philosopher's Stone. We are currently trying to save Hermione from an orc. A troll. A troll, yes. Not an orc. It's a troll. A troll in the dungeon! And I can see that we have 13 collectible cards to be found. And so, yes, my shout out to Shaku. Shaku is an amazing artist and a VTuber personality. She does amazing art. She has done these wonderful looking sub badges that we all have here. And she also plays all sorts of games like Bugsnacks. So, go give Shaku a follow, pretty please. Pretty please. Don't feed the troll with Hermione. Yeah, yeah, don't. Let's just don't. I'm blushing. I have to do proper shoutouts because if people do raid me, they're gonna get the bestest of shoutouts in their lifetime. Ise-eviot toiveesi peili. Nyt on kyllä nostalgia tulee. Myös Soahillan kukalle myös tervehdys. Yeah. You can use either Finnish or English in the chat, but right now we are using Finnish due to this game being a Finnish, because the Finnish version of Harry Potter and Philosopher's Stone is a legend in the making, so I had to start playing this game, and we've already collected all those beans and swords, and now we are on our way to save Hermione. Hermione pelastetaan. Wow. Mitä jos mä en mene mihinkään? Onks tää nyt se vaara? On.
suoraan tästä sisään. Boss fightiin. No voisin ottaa kyllä heltit täyteen samaan, koska tarvitsen heltit. Mutta toivottavasti teillä oli kivaa Saakun kanssa katsella, kun Saakku vetää emoteja rikkauksiin. Tälle myöskin vastikkaan animoitiin itselle tuo tuuletus kautta kannustus emote tuon Shadin. Pullan emote, jonka on Shade sitten animoinut, eli tämmöinen on ilmestynyt myös meikäläisen. Sitten on viimeisin edition on tänne. Tämän kun emoteista on ollut puhetta. Sammakot nassuun ja peli tallennetaan, koska minulla on taipumuksia tallentaa peli aina kun tallennuspiste tulee, niin ettei vaan räjähdä. Joku riehuu nyt oikein kunnolla. Siellä paiskutaan laseja. Tyttöjen vessa, voi ei. Meni pilalle. Mä tykkään, että tuossa OPS lukee Raidipomo Shaakku. I love it. Oi saakeli. Mikä se siellä tärisee kunnon mörkö? Harri, kiinnitä sinä Peikon huomio, niin minä pelastan Hermionen. Niin kerrankin sinäkin Ron teet jotain, kun sinä olet vain jänistellyt koko tämän pelin, niin nyt se on aika ryhtyä kunnon mieheksi. Oi ei! Tää on Chase. Ja mä kerään papoja! Ja kuolen! No! Ahneus iski! Apua. Rakastan tuota vahvaa R-päärillä Ronilta, joo. Hermione. Vuoripeikko on vihainen, ärsytynyt. Jep, me nyt täytyy tehdä jotain. Siis mä halusin mun karkit. I just wanted my candy. Jelly beansit ei ole kyllä kovin hyviä, mutta ne on kerättäviä materiaaleja. Mä haluan kerätä kaiken. Harry, et sit missä on yhtäkään karkkii. Karkkei ei missata. Ei yhtään karkkia missata. Tää on ahdistavaa. Varsinko kun tää D-padin, millä mä ohjaan, ja mikä kaikkein hienoin tää Xbox Onein. D-padin. Apua! Ei! Tällä kertaa mä en kuollu sille, vaan mä itse kuolin, menin hakemaan karkkia. Ai ai ai. Näin käy, kun ei oo karkkipäivää. Porukat tulee ja ottaa kiinni. Shrek se siellä. Kyllä sehän on Shrek. Somebody kertoi, että karkki on tarjolla. Ja Potter otti karkit mukaan. Sitten Peikko tulee perässä nuija kädessänsä ja tahtoo Harryltä viedä hengen. Siinä meinas tulla All-Starin coveri. Onko tää nyt se kuuluisa hammaspeikko? On! Tämä on hammaspeikko! Apua! Anna mulle mun gargiit! Jos mä missaan yhdenkin, niin mä oon... Henki lähtee. Ei tää oo totta! Voi ei, minä kuulin niiksi, että minä olen persistä. Apua. Nuija tulee, ei lakkaa tulevasta. Voi. I can eat all the candy if you don't want it. Yeah, you can have all the jelly beans because I'm not the biggest fan, but they're collectibles and I want them. Mun pitää nyt oikeasti keksiä tähän tämä All Stars coveri. Mä kehittelen sanoja päässä, että mä voin karkeloida samalla kun mua jahdataan. Se on aina vaan tämmöisessä kovissa tilanteessa aina vaan laulu lähtee korkeasta arskasta. Karkiloida, kyllä.
Alkaa tämä karkelointi. Karkkelointi. Apua. En halua menehtyä tänä yönä. Haluan nähdä huomisen. Nää on vielä chilin makuisia jellybeansseja. Ei tässä tule yhtään mitään. Mä tarvin sen laulun nyt. I need the song. I need my motivation song. Tää lähtee tästä. Oi, hörppäs! Eikä kuoltu. Selkeästi kenkä hörppäs tuossa pikkaisen, mutta oi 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 oi. Harri, me ei voida missata yhtään näitä nyt. Meidän Jelly Beans lukema on pysähtynyt. Ei se mutkittele. Tai mä rupesin mutkittelemaan, että tuossa tiessä mitään vikaa ole. Se on minussa nyt tämä vika. Ja tämä D-pad ei ole mikään kaikkein ihanin. Ihanin mahdollinen. Se karkki on tärkeä. Tai sitä, siis toi peikko, siis se peikko hyppäsi tuosta lattiasta läpi itse ja peli sekoaa. Ei. Nousi kyllä hiki, kun katsoi, kuinka kankeasti Harri kääntyy. Joo, tää D-pad on vähän tämmönen. Olispa toi control stickin voinut mapata tähän, niin ois ehkä helpompaa, mutta se taas hörppässä saapas siellä. Harri, en saapas hörppäs tohon suohon. Hammas peikko siitä kyllä harmistui. Kun Harry Potter tahtoo karkkia OPS levi. Voi arska minkä laulun nyt vihelsit. Jahas, mun OPS oikeesti jäätys. Mun näyteohjaajan kaatus tässä välissä. Todella ihanaa. Todella ihanaa. Nyt mennään. Ei tää mene enää hyvin. En voi hyvin, eikä konekaan voi hyvin. Katastrofin ainekset. Mä yritän keksiä lauluun, samalla pelata, kerää karkkiin ja sitten tämä mokoma päättää kaatua minun silmieni edessä. Oi elämän kevät ihmiset. Oliko ihan pakkora jäätä? Hyvinvointini on vaakalaudalla. Minun hyvinvointini on vaakalaudalla, kun kerää näitä karkkeja. Ai ai. Jäätykö se oikeasti tuohon? Eikö toi liiku? Eikö se herää? Oi ei. Joo, se on... Jep. Jahas, meikä kuoli. Meikä poika jäätyi ja kuoli. Hammas Pekku vois kun sopisi oikein maailmaan. Siis aivan loistavasti. Nenä päähän. Kokeillaan nyt synnyttää minut takaisin henkiin elävien kirjoihin. Tämä näyttää pahalta. Eli näyttää pahalta ja tuntuukin. Hyvinvointi, niin on hyvinvointi, kyllä. Kaikki räjähti. No niin, nyt mä elän. Now I live. Käydään kaikki läpi. Nauraako se? Osaako se nauraa? Kyllä. Ei. Do you laugh or not? Okei, osaat se. Osa se herää. No niin, nyt tehdään tää vaihtoehto sitten. Tää on tää loistava. Itse asiassa ei.
ei, nyt en rupea sekoilemaan enää. Mun täytyy seurata mun modelin liikkeitä täältä puhelimelta. OPS jäät. Jos mä teen sille jotain, niin sitten kaikki menee pilalle. Joten annetaan sen olla. Nyt mä voin kehitellä vielä tätä mun lauluani. Siis kaiken lisäksi vielä nämä kaikki tavarat, mitkä täältä tulee, niin ne satuttaa vielä minua. Vaakavointini on hyvin laudalla. Minä olen vielä hyvin yli laudalla. Mä en halua joutua yli lautaan. Jos joutuu, niin elämä on pilalla. Apua. You never shine if you don't run. Harry, tämä on sontaa. Ala juoksee. Kerä karkit mukaan. Harry, karkit mukaan. Älä kuole. Hermostuttaa. Kaikki karkit mukaan. Hammaspeikot tulee ja vetää turpaan. Aikamoinen mesta, missä Harry poika juoksee ja Roni pistää muutaman askelen edelle. Oi, se tulee sieltä, jättäkää. Ai, ulilautaan. Minä en halua joutua sinne. Sellaista mainetta en itselleni tarvitse, että ylilautaan joutuisin. Miten arska parkaa kyllä surettaisi. Onko kaikki karkit pakko kerätä? Kyllä on! Tämä on tärkeä asia. Tämä on sydän asia arskalle kerätä kaikki papukarkit, jotka luonnollisesti jättäisi syömättä. Mutta kun Freddy ja George Weasley ovat sellaisia hassuja hupiveikkoja, että he haluavat, että heillä on kaikki pavut. Oi ei. No niin, nyt tämä laulu ei lopu tähän. Mä laulu ei lopu tähän. Sentä minä annetaan sammakoita. Ei, sinne jää nyt yksi karkki. Antaa olla. Mä kuolen kuitenkin yrittäessä. Sinne jää nyt yksi karkki. Kyllä nyt harmittaa. Oikein kunnolla. Juokse. Potter, nenää kutia. Ei saa kesken juoksun hieroa nenää. Mut mä teen niin, koska... Toisella kädellä juostaan, toisella kädellä hirtaan nenua. Poikien vessa tulee, ai että, hätää tuli, hätä oli tämän näköinen. Kaikki pavut Muumilaaksossa, yeah. Hotellihelpotus, founded. Oletko kunnossa, Hermione? Ei. Harry, yritän taikoa peikon nuijan niin, että se iskee sitä päähän. Päähän? Kaatamusloitsua ja estää vessanpyttyjä iskemästä meihin. Wow! Oi hei! Sinä ansaitsit tuon. Sinä sait tuon. Oi saakeli, kyllä nyt sattuu. Mä olisin oikeesti legit kuollut! Ton saat siitä hyvästä, että jätit mut silloin yhdellä kerralla. Ton sä sait siitä kalkkaroshommelista. No ton mä en itseasiassa tiedäkään, minkä takia sä ansaitsit sen, mutta anna anteeksi, Ron. Siis anteeksi, mulla on tosi huono aimi.
Mulla on tosi huono aimi, anteeks Ron! Mulla on tosi huono aimi nyt! Oi saakeli, sattuu! Hei, nyt Ron ala tiputtaa jo sitä. Anna anteeksi. Kato, osasinhan minä. Oho, tähän sattui. Tää oli kunnon boss fight, kun mekin otettiin vähän turpaamme. Siinä meili. Vau, näitkö? Joo, näin. Kiitos, pojat. Jee. Hip hei hurraa. Thanks, boys! Piti kyllä katsomani, että pohkeet olivat ainakin kunnossa peikolla. Ei siinä. Hedwig? Harri, Tylypahkan toinen huispausottelu alkaa kohta. Oi ei. Rohkelikko pelaa Korpin kynnen varsin kyvykästä joukkuetta vastaan. Ymmärrän, että tämä tulee liian lyhyellä varoitusajalla, mutta olet rohkelikon paras etsiä pitkään, pitkään aikaan. Damn. Me odotamme sinua huispauskentällä, joten tule pian, vararehtori McGarmiva. Taas mennään. Ja taas mennään. Onko nyt Korpinkynnen kanssa vai luihuisten kanssa? Kenen kanssa me matsataan tällä kertaa? Korpinkynsi näyttää olevan. Valmistaudutaanko sitä huispausotteluun? Siitä tuleekin jännä matsi. Korpinkynnellä on kova porukka. Yeah. Hagrid, mitä tiedät kolmannesta kerroksesta? Tarkoitatko pörröä? Pörrö! Pörrö! Ottin sen yhdeltä kreikkalaiselta kaverilta pubissa viime vuonna. Lainasin sitä Dumbledorelle vahtimaan. Vahtimaan mitä? Älä kysele. Se on huippusaavutus. Älä kysele. Unoha se koira ja mitä se vahtii. Se on Dumbledoren ja Nicolas Flamelin välinen juttu. Kuka on Nicolas Flamel? Unoha se. Mä meen nyt. Unoha se! Huispausottelu alkaa! Unoha se! Mä tajuun väliin tätä peliä. Huispaus on harska lempi uudenlaji. No juu. On ne parempi kuin oppitunnit. Mä meen nyt. Oi ei, oikeesti. ...jotka voivat osuessaan iskeä pelaajan luudalta. Kummassakin joukkueessa on kaksi lyöjää, jotka yrittävät pitää ryhmät poissa omalta puoleltaan. 5/5 dialogia äänenä, että siis kyllä, tää on aivan loistavaa kontenttia. Mä tykkään myös, että mun auskutuutori, eli opettajatuutorikin sanoo, että tää on kontenttia. You know what? Mä en oo kyllä kertonut mun striimausharrastuksestani kenellekään auskulle, eikä aio kertoakaan, mutta se, että se, tää on kontenttia, niin se, mä tykkään tosta sanonnasta. Aska tuu syömään mun mökkin karkkeen, ystäväs Haake, niin mä en taidaan kyllä jättää karkit syömättä tänään. Tämä ihan vaan tämän takia, kun peikko jahtas niin kovaa. Potter on liekeissä. Kattokaa nyt. Siniset liekit tulee. Nimbus 2000. Kultainen välähdys. Oliko se selkeästi samalla aallonpituudella, kyllä. Siepin. Jee, mä lähden perään. Yes. Yes. Anna mennä, Potter. Se oli lähellä. Wow, unohdin missä kaasu oli. En mä mitään hallintaa menetä. Ai kun mä sain nuo defenset. Joo. Sieppi katoaa. No niin, menetäänkin. Mä en oo lentänyt pitkään aikaa. Tää nyt vaatii vähän totuuttelua. Tää on vaikeet oikeesti. Ei saa nauraa, mutta saa nauraa. Mielellään saa, koska muuten... En tiedä, mitä multa halutaan odottaa. Jätkä tuli töni oikeesti. Tykkää tästä arskan mielialan vaihtelusta. Oman mielialan vaihtelun luokkaa. Ei saa nauraa, mutta nauraa kuitenkin. Ei saa nauraa, mutta nauraa kuitenkin. Oi voi voi.
Potter on todella lähellä. Wow. Ai me mennään... Me mentiin kentään ulkopuolella. Oi ei. Ei! Nyt Arska leijailee omissa maailmoissaan. Korpikysi voittaa tää ottelu. Hetkinen, missä Sieppi on? Ei, missä on Sieppi? Oh. Tee pari oikkaria. Potter yrittää ja sai sen kiinni. Oh, I'm too close. Ei Potter kratsataan kipillä. Ai että. Voitto meille. Polygoni-ihmiset hurraavat. Pari ekstra piruettia ja vähän missattiin renkuloita, mutta se siitä. Helppo voitto. Korpikysy ei mahtanut mitään. Mä en seurannut peliä, mutta... Oh well. Ei oo tärkeetä. Mulla on vähän huonoja uutisia, Harri. Norbertil ei mene kovin hyvin. Se on tosi kipeä. Ei! Meidän täytyy tehdä sille vähän erikoista lohikäärmejuomaa, että pikkuinen piristyy. Siihen vaan tarvitaan aika harvinaisia ainesosia, eikä niitä oo täällä linnassa. Elikkä meidän tarvitsee lähteä hakemaan niitä Viistokujalta. Viistokujalle? Voi pikku Norbert. Meidän pikku Dragon. Heti tuli kipeäksi. Miksi aina vastasyntyneet tulee aina niitä tauteja? Ne menee aina kaikkein pahimmaksi. Me nyt vanhempina, Hagrid ja minä, niin tuota, meidän pitää auttaa. Taikajuomaa lohikäärme, ehdottomasti. Nyt on hätä. Tosi hätä. Se näette, Viistokuja tulee vasta tässä vaiheessa peliin, vaikka me Harryn matka alkoi täältä. Me tarvitaan 3 riikinkukon sulkaa, 1 huuhkajan sulka ja 3 violetin jättirupikonnan syylää. Syylää? Ostaa mitään rahaa. Me irvetaan hakemaan vähän sulmuja, sirppejä ja kaljuunoita. Luja haka kyllä palvelee. Kaljuunoita. Meen itse vuotavaan noidan kattilaan parille kermakaljalle. Kermakaljalle? Tavataan kun saat homman hoidettua. Joo, mä lähden kaljalle. Mee sä asioille. Minä menen kaljalle. Oi helvatta, Hagrid. Kaikkeen sinunkin kanssa joutuu. Lue viesti. Mitkä on suljettu tänään viallisten noidan kattiloiden aiheuttaman hämmennyksen vuoksi? No tietenkin. Aina römpleema. Poikkean baaris. Harri, ainekset kun vedän kaljaa, moi. Lomalla palaan ensi viikolla. No voi moro. PS1 Hagrid on mun lemppari Pokemon. Valtsu, tervetuloa streamiin. Se on kyllä hyvä Pokemon, se tykkää kermakaljasta. Jaas, mitäs täältä saatiinkaan? En muista. Onko tää nyt se sulkahommeli? Harry Potter, olen ymmärtänyt, että etsit huuhkajan sulkaa. Pauli Virta, let's go. Hopeasirpistä voit mennä itse hakemaan itsellesi sulan. Sinulla ei siis ole sirppejä. Kannattaa varmaan käydä Irvetan pankissa. Ai niin, jo sinne täytyy mennä eka. Irvistelijöiden pankki. Minä menen takahuoneeseen. Takahuoneeseen. Ui. Hirveitä on tuolla itessä päin. Mennään sinne kahtelemaan. Ihmiset pitää kyllä harvinaisen paljon melua. Ainakin tuo pieni määrä ihmisiä, joka tuossa oli. Harja, suuri pankkirjasta. Nyt pröystetään pankki. Koko omaisuus tänne taskuun. Menninkään sit pyörittää pankkia, totta kai. Painaa 247 pankissa.
Wow. Vitsi, täällä on liukkaat lattiat täälläkin. Tervetuloa hirvetaan, herra Potter. Ennen kuin voitte mennä holveihin, teidän on kerättävä kaikki lomakkeet ja annettava ne ovea vartioivalle maahiselle. Kaikki lapukkeet. Ensimmäinen holvi on näistä kaksoisovista sisään ja vasemmalle. Onnea matkaan! Uhu. Kaikki lomakkeet pitää hakea. Kyllä tää on niin tällaista ollut. Mä tulin pankkiin enkä Kelaan. Ei täytyy nyt näin paljon lippulappusia vaadita, että saa jotain tavaroita. Nyt on hyvin vahatut ne lattiat. No nää on hyvin vahattuja. Maahisiäkö menninkäisiä? Menninkäisiä. Etkö sinä tiedä, että röllit eivät saa seurustella menninkäisten kanssa? No täällä sitä vahaillaan. Haluaisitteko kenties hakea sulmuja? Juu. Jos haluatte vierailla ensimmäisessä holvissa, teidän on ensi kerättävä kaikki asianmukaiset lomakkeet. Vähän enemmän vauhtia, jos saa pyytää. Tai täytyy aloittaa alusta uudestaan. Joo, vahatulla lattialla! I love this game design! Joo, nyt on liukasta. Mä laulan, täällä on liukasta. Byrokratian rattaat. No ehdottomasti byrokratian lattia on liukas. Ja rattaat pyörii. Ai ai ai. Vähän vauhtia, jos saan pyytää. Ei näitä näin paljon olisi tahtenut vahaa. Wow. Nyt on lomakkeet. Ai niin, Irvetan pankki. Kelasta tulee mieleen parodia, missä Asterix käy Kelasta. Tiedän, se oli hyvä parodia. Tämä onkin lystipaikka. Oi ei. En taida tykätä tästä. I don't think I'm gonna like this. Hyvä, herra Potter. Kerro nyt teille, miten vaunua ohjataan. Ohjaa vaunua vasemmalle ja oikealle suuntapainikkeilla. X-painikkeesta voitte lukita vaunun paikalleen, jolloin on helpompi kerätä pahoissa paikoissa olevia sulmuja. Olkaa sitten varovainen, kaivoksissa on paljon esteitä. Niihin ei kannata törmäillä tai kolikot saavat kyytiä. Kaivokseen on kätketty bonustimantteja, saatte ne esiin ohjaamalla vaunua tarkasti. Kerätkää niin monta sulmua kuin suinkin pystytte. Joo, että mun pitää itse omat rahani kerätä täällä. Ei vitsi, tää heiluu. Tää heiluu niin maan pirusti. Tää heiluu pirusti! Ei! Aha! Ei! Hei, nyt joku roti tähän ohjaukseen. Tää on ihan hirveetä. Tää on kamalaa toimintaa. Miten voi pankissa olla tämmösiä ajokkeja? Haluan suoristaa ajoneuvon. Tämä hyvinvointini on vaakalaudalla. Oi ei! Hyvinvointini on nyt hyvinvointi ja kohta tulee oksennus. Että tää pyörii. Hei, voidaanko me mennä vähän hitaammin? Mä en saa noita mun kolikoita. Ai että, siis ne rahat putoo vielä. Oi ei, älä laita tällaista. Ajatelkaa, jos mun pitää vielä tulla tänne takaisin hakemaan näitä rahoja. En mä taju tästä mitään, tää menee liian nopee. Tää vaunu heiluu. Kamalaa. Wow. Wow. Pidän tästä. Jaa. Oi hyvänen aika,
teidän täytyy yrittää uudestaan, jos haluatte kehittyä paremmaksi kuskiksi. Tehkää parempi auto! Ihan älytöntä. Tehkää parempi auto! Ei muuta! En muuta vaadi! Byrokratian rattat on hyvin öljytty, kun tästä öljyä on valunut lattiollekin hyvinvointinen on pyörivällä kärryllä. Voi ei. En mä osaa ohjata tätä, tää on ihan hirveetä. Wow! Mitä painikkeet mun piti nappaa, niinku painaa, jos tulee joku? Niin se pitää tän paikallaan, joo. Okei. Okay. Joo, nyt mä ymmärrän. Mut silti mä en osaa väistää. Jos sinusta tulee pakaste, minä liimaan sinun tarran parasta ennen kesäkuuta. Mun päiväys meni. Eiku hetkinen, ei voi mennä. Kesäkuun tulossa. Mä oon vielä hyvää. Oh, I'm still good. Se on kiva, että tähän vaihtaa vaan ainoastaan tietty määrä näitä. Dimankei. Haha! Onko tää niin hauskaa? Muistakaa nyt, ohjatkaa vaunua vasemmalle ja oikealle ja lukitkaa X-painikkeesta. Tää ei oo niin helppoa, mitä te minulta vaaditte. This is not so easy. Anna suolaa! Aika suolaista. Aika suolaista. Niin mä meen huonoks. Mä meen elintarvikkeena huonoon jamaan, jos mä olen... menee kesäkuun puolelle. Tässä pitää tietää se, että Tarska on kontentin teettämisen aloittanut kesäkuun ekana päivänä. 2013. Siitä tuo kesäkuu on ihan hyvä referenssi. Oi mokoma. Mitkä ovat mahdollisuutemme jäädä eloon? Hyvin pienet. Tuon jälkeen ainakin. Tää on kauheeta. Saispa vaan tarpeeksi näitä nyt. What the heck? Wait the heck is this? Pulu! Tervetuloa striimiin! Tää on hirveetä! Tää on aivan hirveetä! Aivan hirviätä sontaa, sanon minä. Mä sain nyt 2 kolikkeä. Anna nyt kaikki tänne! Voi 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 voi, nyt ollaan pitkiä poiki. Hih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 
vastaan, jos haluatte kehittyä... This part from the movie. En mä tiedä, tai ihan... Siis mut vaan... Siis mä tulin hakemaan mun rahoja, sit mut laitetaan tämmöset, kerää itte. Ei meillä ole mitään holvia. Teho ähtenä tältä radalta. Ja mun pitää ohjata tämmöset fekotit, jotka menee kiihtyy 0-200. Mä en vaan ymmärrä. Tää on vaikeeta.
Ei, mene nyt tänne puolelle, kun sieltä tulee lankku päähän muuten. Huhhuh. Itse palvelukolikin kirjaus, jep. Kerää itse kolikkos. Oi helvatta, mä inhoon tätä. Kontrollit on wanky as hell. No, olisit mennyt sinne toiselle puolelle. Ää! Kilota kaikki kolike, niin saat rahia. Missä on rahiet? Kiihdytän, niin saat rahea! Ai saakeli. Huhu. Sigdorge. Mut tuotte nyt enää tuu noita. Voi. Harri! Ajokki oikeaan suuntaan, kiitos. Ai se ei ottanut niitä timantteja, voi ku kivaa. Tää on ihan... ihan pepusta nyt, hei. Tää väitten kerääminen. Mä tuun kohta maaliinkin. Miten kukaan voi vetää tämmöstä ekalla? Siis mulla tulee kestää. Oi hyvänen, muistakaa nyt. Oi hyvänen, muistakaa. No. Tää menee liian nopee. Mä en osaa ohjata tämmöstä autoa. Tää on hirveä auto. En kyllä suosittele kenellekään ajettavaksi. Ei, itse tulee sieltä. Voi hyvänen aika. Nyt osu pahasti Juhaa leukaa. Otetaan kaikki pyörien, jos mahdollista. Minipeli, joka vie ihmisen epätoivoon. Arska on jo epätoivossa. Arska on epätoivoinen. Pieni VTuberi. Olen epätoivoinen pieni VTuber-lapsi. Iso mies. Päinvastoin Big Man. Eihän minua turhaan kutsuta iso arskaksi. Big arskaksi. Oi. Yes. Barska. Barska. Tässä on hyvä pysyä. Tää on hyvä. Tää on oikein ihana asento ajaa tätä autoa. Please. Me ollaan lähellä. We can do this. Älä paina jarru. Olisipa valinnut sen suunnan paremmin. Ei se riitä. Voi hyvänen aika, muistakaa. Rage! Rakien. Kohta. Ihan kohta. Olen valmis luovuttamaan. Tänne päin. Mä en ymmärrä tuota pyörimisliikettä yhtään. Että mihin suuntaan mun pitää pyöriä? Huhhuh. Kaikki omaisuus tänne nyt. Se oli se just päinvastainen suunta.
nyt pelkästä estettä! Ei saa mennä näin vinoon. Tässä vauhdissa ei osaa lukea, että mihin suuntaan pitää sitä pyörittää. Tekee hankalaksi. Jos nyt tällä runilla onnistuisi keräämään kaikki hillut. Tämä näyttää jo erittäin hyvältä, kun tää... Ja nyt ei tuu noita esteitkään enää, niin... Tässä on vielä hyvä mahdollisuus. Oi oi oi, nyt ollaan tosi lähellä. Tää on voiton paikka. Ei! Sinne ne jäi, voi mokoomaa. Ai ai ai. Hyvänen aika, teidän täytyy yrittää uudestaan, jos haluatte kehittyä paremmaksi kuskiksi. Muistakaa... Tekää parempi auto, satana! Tää on niin rankkaa! Perkele! Aska ja autoa tehty ajamaan ainakaan tämmöstä. Niin ja älkääkä heittäkö niitä kolikeita sinne tunneliin, for fuck's sake. Ei ole totta. Ja sit se ei pyörinyt koko matkaa. Voi, kuulkaa. Ei hyvin mee. Pidetään nyt auto suorassa. Nyt ymmärrän, miksi Avada Kedavra tehtiin. Just näin. Nyt minä ymmärrän itsekin. Ei, älä menetä kolikeita. Sattuu. Juha leukaan. Jos tämän nimi on Juha. Joo, tää on menetetty jo. En mä saa enää. Me ollaan hävitty tää peli. Kun mä tuolla tavalla nyt päätin kusta. Pitäis pyörii päinvastaiseen suuntaan, mutta... Voi mokoma. Sehän sen loppuvaiheessa kariutuu. Voi hyvänen aika. Hyvänen aika, muistakaa. Mä yritän. Mä yritän nyt tehdä kaikkeni. Heti kun tää on ohi, niin mun on pakko lopettaa stream, mun on pakko ehtiä syömään. Rientää illan menoihin. Onneksi kusit nyt! Etkä lopussa. Tuo on niin hankalaa. Tuo ajokki pysyy nyt suorassa ja saadaan suurin osa kaikista kerättävistä nyt. Ei niitä tullu. Voi. Ei perhana. Ja sit oikein päin, niin saadaan kaikki kirjättävät, hei. Menee nyt suorista aluksesi. Juu, sinne meni. Ei jumalauta.
Ei sillä ole mitään väliä enää. This is not fine. Yeah, this is fine. Tää on helppo. Mä käännän vasemmalle koko ajan, se ei pyöri vasemmalle. Elämä on hauskaa. Kattokaa, kun toi homma vielä pyöri tuosta taustaa niin raivokkaasti. Ai ai ai. Tää pitää kai ulko-opeta. Kyllä, nyt on pakko. Epätoivo iskee sen verran pahasti, että... Ei, mä kallistin väärän suuntaan. Sitten mä menetän taas noin kaikki. Siis... Mä en ymmärrä, mitä tässä nyt vaalitaan. Mä kallistan vasemmalle, mutta kun mä yritän jatkaa sitä, se ei pyöri. Sitten mun pitää vaihtaa toiseen suuntaan. Tää on niin hankalaa. Ai ai ai. Varmaan pitää ennalta alkaa, joo. Ennenaikaisesti lähteä pyörimään. Oi oi oi. Toi on niinku korkeimmilla, miten me saadaan se nyt. That's higher as we can get it. Voi voi. Okei. Okay. One more time. Ei, ei, ei. Ei oo totta. Perkeleen, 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 perkeleen. Alusta kaikki helpot just jäi pois. Ei oo todellista. Eiku... That's so sad. No niin. Ei sillä ole mitään väliä enää. Me kustiin jo housuun. Annetaan matkan viedä. Ei tästä tullu yhtään mitään. Ari ei vuoristuota loppuelämänsä. Hakeri lohari ei saanut lääkettä ikinä. Eiku... Hän jäi vaan kaljalle. Katsotaan RNG:llä, saanko edes ihan pelkästään koskematta mihinkään. Peli kyllä jotain antaa. Salaisuus on siinä, että et paina mitään. Älä paina mitään. Nappia painamattakin saa enemmän asioita aikaiseksi kuin ohjaamalla. Ai ai. Voi hyvänen ai, muistakaa. Meidän pitää päästä pois täältä. Meidän pitää päästä pois täältä. Minä olen yliajalla. I need to.
Get this right. Oi nyt on! Nyt on kultaista! Jättää kun näyttää hyvältä! Sitten noin viimeiset kiepahdukset. Täytyy varoa, että mistä suunnasta tuli se eka. Ei! Oot totta. Hyvä. Ei se haittaa. It's okay. Tilanne on daijoubu. Trashborn, kiitoksia followista oikein paljon. Tervetuloa painajaisvuoristorataan. Come on, please. Kamisama, nyt sitä mammona. Anna kaikki tänne, kaikki rahat. All the money. Give me the money. Show me the money. Show me the money. Show me the money. Kolikot kerätty! Yes! Onneksi olkoon, herra Potter, se meni oikein hyvin. Haluatteko kokeilla uudestaan? Ei enää. I just realized I'm not even following you. How very rude of me. Back to login. Well, thank you for the follow anyway. Yes! Tuosta ovesta. Kärry heiluu taustalla. Niin sen kuuluukin. Se on hemmetin heiluva kärry. Mutta ihmiset, mä haluan nyt valitettavasti lopettamaan tässä kohtaa. Mä olen myöhässä omasta aikataulusta, niin mun pitää nyt mennä syömään. Mun pitää valmistautua myös lähtemään illan rientoihin. En halua jättää kavereita odottamaan, niin kiitoksia oikein paljon, kun tulitte katsoa Harry Potteria. Thank you very much for watching. Haluatteko kokeilla uudestaan? En helvetissä mene takaisin. Oi helvetin sentään, kuulkaa siis. Nää nyt ihmistä on koeteltu tänään tarpeettoman paljon. Oi että. Että kun täällä luistaa. Homma ei luista näin hyvin kuin täällä. Halvi kolme lukittu, haistakaa kukkane. Mun pitäis päästä pois täältä. Voi hyvänen aika. Mä jätän tähän, mä etin tässä tallennuksen tässä offscreenillä. Vielä kerran kiitoksia oikein kovasti, kun tulitte katsomaan tämänkertaiset Harry Potterit. Ja Shaakulle vielä kiitokset raidista. Paljon. Ja mä voisin itse asiassa heittää tiedet eteenpäin. Meikälän tosiaan striimaamista en osaa sanoa ensi viikon suhteen. Mä en oo sinne etukäteen mitään laittanut suunnitelmiin, koska siellä on vähän juttuja ja siellä on Drakon, niin mä en Drakonin takia striimaa sit viikonloppuna. Mut jos multa tulee joku striimi, mä kerron sitä teille lyhyellä varoitusajalla. Mutta muuten seuraavan kerran uskoakseni striimaan 15.9. kahden viikon päästä perjantaina. Silloin mulla tietääkseni lienee aikaa striimuille taas, niin silloin on itse asiassa toi Teal Maskin DLC Pokemonista, niin voi olla, että sitä peluuttelen eteenpäin. Ja sitten Rayman Legends on myöskin luvassa, että Harry pääsee hetkeksi aikaa rauhoittumaan. Katsotaan nyt, onko täällä mutuaalia liissä. Ketään. Onks tääl ketään? Uhuu, onks tääl ketään? On, kyllä on.
Lähetetään teidät vaikka Henulle. Siellä pelataan Coral Islandia. Täällä on ollut Gremlin Saginara. Mutta joo, sen pitemmittä puheitta. Kiitoksia oikein paljon. Mä toivon teille oikein hyvät viikonlopun jatkot. Mennään raidaan Henu tässä välissä. Palaillaan sitten luultavasti Pokemon DLC-merkeissä, mutta jos mä jotain striimaan, niin se on mitään luultavammin myös Pokemonia, koska mä aion rakennella vähän boksuja Drakonia varten. Jotenka, oikein hyvät lauantait teille jokaiselle, ja nähdään sitten seuraavan striimin merkeissä, milloin ikinä se sitten mahtaa ollakaan. Jotenka, bye bye!